Oppitunti 1. Vaaliehdokkaat. Kun vaalit lähestyivät, kansan keskuudessa oli vahva vetovoimainen ehdokas. Kyllä, on mielenkiintoista, kuinka he voivat muuttaa yleistä mielipidettä kampanjoiden aikana. Johtavat republikaanit olivat huolissaan siitä, ketä kannattaisi esivaalien lähestyessä. Se on totta. Heidän täytyy usein kokoontua jonkun taakse, joka voi yhdistää puolueen. Täsmälleen. Laajan kiinnostavan ehdokkaan löytäminen voi olla melko haastavaa. Varsinkin jakautuneessa poliittisessa ilmapiirissä on ratkaisevan tärkeää valita viisaasti. Olen utelias näkemään, miten nämä vaalit etenevät ja vaikuttavat tulevaan politiikkaan. Minä myös. Jokainen vaali muokkaa maan suuntaa merkittävästi. Pysytään ajan tasalla ehdokkaista ja heidän alustoistaan sen edetessä. Oppitunti 2. Maamerkit. Oletko koskaan huomannut, kuinka monta mielenkiintoista maamerkkiä on matkalamme? Kyllä, rakastan uusien paikkojen löytämistä kävellen. Mitä luulet meidän näkevän? Siellä on se vanha kellotorni, joka on ollut olemassa ikuisuuden ajan. Se on aika ikoninen. Oi, olen nähnyt sen. Se on niin kaunis rakennelma. Mitä muuta siellä on? Heti sen jälkeen ohitamme viehättävän pienen kahvilan, joka tunnetaan leivonnaisistaan. Leivonnaiset kuulostaa houkuttelevalta. Onko heillä istumapaikkoja ulkona? Kyllä, he tekevät. Se on ihana paikka rentoutua ja nauttia näkymistä. Haluaisin ehkä juoda siellä kahvia ensi kerralla. Muita maamerkkejä. Ehdottomasti näemme myös upean puiston, jossa on veistoksia polun varrella. Oppitunti 3. Taksihinnan tiedustelu. Näen, että lähellä on taksiasema. Onko taksilla lentokentälle kiinteä hinta? Kyllä, yleensä on tietty hinta, mikä helpottaa matkustajien työtä. Se on hienoa tietää. Se auttaa välttämään yllätyksiä saapuessasi. Täsmälleen. Kiinteä hinta tarjoaa mielenrauhaa, varsinkin kun sinulla on kiire. Olen samaa mieltä. Se on yksi asia vähemmän huolehdittava matkan aikana. Lisäksi se on kätevä budjetoida matkakulut etukäteen. Varmasti. Tarkistetaanpa kuljettajalta hinta ennen lähtöä. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Olen iloinen, että olemme proaktiivisia sen suhteen. Täysin. Pysyminen ajan tasalla tekee matkustamisesta aina sujuvampaa. Oppitunti 4. Matkasuunnitelmat. Milloin aiot matkustaa? Haluaisin lähteä 8. heinäkuuta, se on täydellinen aika minulle. Se kuulostaa kivalta. Oletko jo aloittanut järjestelyt? Kyllä, olen varannut lentoni ja etsin nyt majoitusta. Se on hienoa. Hyvän yöpymispaikan löytäminen voi todella parantaa kokemustasi. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että se on mukava ja hyvällä paikalla. Aiotko tutustua tiettyihin nähtävyyksiin saapuessasi? Ehdottomasti. Minulla on lista paikoista, joissa haluan käydä, ja tekemistä. Kuulostaa siltä, että olet valmis uskomattomaan seikkailuun. Oppitunti 5. Stressinhallinta. Stressin ajat voivat olla haastavia, se on yleisen hyvinvoinnin kannalta ratkaisevaa. Täysin.
Stressin hallinta on välttämätöntä terveiden elämäntapojen ylläpitämiseksi. Entä stressin hallintatekniikat? Oletko löytänyt toimivaa? Kyllä, harjoittelen mindfulness- ja syvähengitysharjoituksia säännöllisesti. Ne kuulostavat tehokkailta. Olen kuullut, että meditaatio voi auttaa myös stressin lievittämisessä. Ehdottomasti. Se auttaa puhdistamaan mielen ja palauttamaan keskittymisen. Minun pitäisi yrittää sisällyttää joitain noista tekniikoista rutiiniini. Suosittelen lämpimästi. Se voi vaikuttaa merkittävästi siihen, miltä sinusta tuntuu. Odotan innolla uusia tapoja hallita stressiä paremmin. Oppitunti 6. Höyrykäyttöiset veneet. Höyrykäyttöiset veneet, joissa oli suuret siipipyörät, jotka työnsivät venettä eteenpäin, olivat erittäin suosittuja. Kyllä, ne olivat merkittävä edistysaskel kuljetuksissa ennen kuin autot yleistyivät. Täsmälleen. Ne mullistavat matkustamisen jokia ja järviä pitkin, mikä teki siitä paljon nopeampaa. Voin kuvitella, kuinka jännittävää oli ollut matkustaa näillä veneillä silloin. Täysin. Kokemuksen risteilystä vesillä on täytynyt olla jännittävä. Ja heillä oli aikanaan ratkaiseva rooli kaupassa. Kyllä, on kiehtovaa nähdä, kuinka tekniikka muokkaa liikennemuotojamme. Opitaan lisää näiden veneiden historiasta, kuulostaa kiehtovalta. Haluaisin. On aina mielenkiintoista sukeltaa menneisyyden innovaatioihin. Oppitunti 7. Yhteistyö myyntitiimin kanssa. Kyllä, tein yhteistyötä myyntitiimin kanssa äskettäisessä projektissa. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä taitoja sait tästä kokemuksesta? Opin paljon viestinnästä ja tiimityöskentelystä, jotka ovat myynnin kannalta tärkeitä. Täysin. Ryhmätyöskentely voi todella parantaa ongelmanratkaisukykyä. Kyllä, ja se opetti minulle, kuinka tärkeää on mukautua erilaisiin tilanteisiin. Voin kuvitella. Joustavuus on avainasemassa yhteisen tavoitteen saavuttamisessa. Sain myös näkemyksiä asiakassuhteista ja tehokkaasta sitoutumisesta. Se on hienoa. Näistä taidoista on varmasti hyötyä tulevissa pyrkimyksissäsi. Odotan innolla, että pääsen soveltamaan oppimaani tulevissa projekteissa. Oppitunti 8. Varaus ennakkoon. On aina turvallisempaa varata etukäteen, varsinkin viikonloppuisin. Olen täysin samaa mieltä. Se auttaa välttämään viime hetken yllätyksiä tai pettymyksiä. Täsmälleen. Monet paikat täyttyvät nopeasti, etenkin ruuhkapäivinä. Kyllä, ja paikan varmistaminen etukäteen antaa sinulle mielenrauhan. Lisäksi saatat jopa löytää parempia tarjouksia, kun varaat aikaisin. Se on totta. Se on win-win tilanne sekä lompakkosi että aikataulusi kannalta. Onko teillä suunnitteilla tulevia matkoja, joihin kannattaa varata etukäteen? Harkitsen viikonloppumatkaa pian, joten pidän sen ehdottomasti mielessä. Hienoa. Varmista, että suunnittelemme kaiken etukäteen maksimoidaksemme kokemuksemme. Oppitunti 9. Unohtumattomia hetkiä. Neiti mahtava. Nautitaan tämän unohtumattoman matkan jokaisesta hetkestä. Täysin.
Haluan nauttia jokaisesta kokemuksesta ja luoda kestäviä muistoja. Kyllä, on tärkeää arvostaa pieniä asioita matkan varrella. Olen täysin samaa mieltä. Joskus ne pienet hetket merkitsevät eniten. Täsmälleen. Olipa kyseessä kaunis auringonlasku tai herkullinen ateria, arvostetaan kaikkea. Otan varmasti paljon kuvia muistaakseni seikkailumme. Se kuulostaa täydelliseltä. Valokuvat ovat loistava tapa elää ne hetket myöhemmin. En malta odottaa. Tämä matka tulee olemaan jotain erityistä meille molemmille. Tehdään siitä matka, joka jää mieleen loppuelämäksi. Oppitunti 10. Sosiaalisen median tavat. Täysin. Siitä on tullut melko riippuvuutta, huomaan rullaavani mielettömästi tuntikausia. Tiedän mitä tarkoitat. On helppo menettää ajantaju selaamisen aikana. Kyllä, ja joskus mietin, kuinka paljon siitä on todella hyötyä. Täsmälleen. Se voi olla ylivoimaista, kun saatavilla on niin paljon tietoa. Olen yrittänyt rajoittaa näyttöaikaani ja keskittyä tuottavampaan toimintaan. Se on hieno idea. Tasapainon löytäminen on ratkaisevan tärkeää nykypäivän digitaalisessa maailmassa. Kyllä, uskon, että sosiaalisen median tiettyjen aikojen asettaminen voi auttaa. Ehdottomasti. Pidetään toisiamme vastuullisia tehdäksemme parempia valintoja. Olen mukana siinä. Yhdessä voimme luoda terveellisempiä tapoja. Oppitunti 11. Scenic Drives. Ajaminen liikenteen ja monikaistaisten moottoriteiden läpi viiniköynnösten ja persikkapuiden ohi on niin kaunista. Se todella on. Nuo luonnonkauniit reitit voivat tehdä matkasta erityistä. Kyllä, maisemat ovat henkeä salpaavia ja lisäävät matkustamisen kokonaiskokemusta. Rakastan sitä, kuinka luonto voi muuttaa yksinkertaisen ajomatkan seikkailuksi. Täsmälleen. Se on kuin pieni pako kaupunkielämän hälinästä. Haluaisin tehdä tiematkan näiden alueiden läpi ja pysähtyä paikallisilla maatiloilla. Se kuulostaa fantastiselta idealta. Tuoreet hedelmät ja kauniit näkymät ovat täydellinen yhdistelmä. Suunnitellaan pian viikonloppumatka tutustuaksemme näihin luonnonkauniisiin reitteihin. En malta odottaa. Se on ihana tapa nauttia luonnosta yhdessä. Oppitunti 12. Välipaloja matkalle. Voitko tuoda välipaloja ja juomia retkellemme? Varma. Varmistan, että tuon meille sipsejä ja virvoitusjuomia. Se kuulostaa täydelliseltä. Välipalat tekevät matkasta aina nautinnollisempaa. Olen samaa mieltä. Se, että meillä on jotain pureskeltavaa, pitää energiamme yllä. Kyllä, ja on mukavaa, että meillä on virvokkeita saatavilla ollessamme. Heitän myös hedelmiä terveellisemmäksi vaihtoehdoksi. Hieno idea. Välipalojen sekoitus pitää asiat mielenkiintoisena. Olen innoissani. Tehdään tästä retkestä hauska ja maukas seikkailu. Täysin. Hyvä ruoka lisää aina kokemusta. Oppitunti 13. Toisista huolehtiminen. Kun olemme sairaita, hän on kuin kokki, kun hän valmistaa meille aterioita. Se on niin söpöä. Se, että joku huolehtii sinusta, kun et voi hyvin, on lohdullista. Kyllä, se todella osoittaa, kuinka paljon hän rakastaa ja tukee meitä vaikeina aikoina.
Täsmälleen. On hienoa, että on joku, joka käyttää aikaa muiden hoivaamiseen. Ja hän sanoo aina, että kodin siivoaminen on myös hänen tapansa osoittaa huolenpitoa. Se on upea asenne. Puhtaan tilan luominen voi todella parantaa mielialaa. Olen samaa mieltä. On hämmästyttävää, kuinka paljon siisti ympäristö voi vaikuttaa hyvinvointiimme. Muistakaamme arvostaa niitä, jotka välittävät meistä näin harkiten. Ehdottomasti. On tärkeää osoittaa kiitollisuutta heidän ystävällisyydestään. Oppitunti 14. Historialliset maksut. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun amerikkalaista yritystä vastaan nostettiin tällainen syyte. Kyllä, ja se liittyi useiden ihmisten kuolemaan, mikä oli järkyttävää. On kiehtovaa, kuinka lailliset toimet voivat muokata yritysvastuuta. Täysin. Tämä tapaus voi muodostaa merkittävän ennakkotapauksen tuleville toimille. Kyllä, se korostaa vastuullisuuden merkitystä liiketoimintakäytännöissä. Ihmettelen, kuinka tämä vaikuttaa yleisön käsitykseen mukana olevasta yrityksestä. Se herättää todennäköisesti paljon keskustelua ja keskustelua mediassa. Varmasti. Pidämme silmällä, kuinka tämä tarina kehittyy ajan myötä. Ehdottomasti. Se on ratkaiseva hetki yritysetiikassa ja laissa. Oppitunti 15. Muistoja ullakolla. Suosikkiasiani oli lajitella vanhaa arkkua, joka hänellä oli ullakolla. Se kuulostaa kiehtovalta. Mitä löysit sieltä? Löysin vanhoja valokuvia ja kirjeitä, jotka toivat niin monia muistoja mieleen. Kuinka nostalgista. Sen on täytynyt tuntua matkalta muistikaistalle. Se todella oli. Jokaisella esineellä oli oma tarinansa ja historiansa. Rakastan sitä, kuinka esineillä voi olla niin emotionaalinen merkitys. Kyllä, se saa sinut arvostamaan menneisyyttä ja ihmisiä, jotka olivat osa sitä. Tehdään suunnitelma oman perheen muistoesineiden lajittelusta joskus. Haluaisin sen. Se olisi mielekäs tapa saada yhteys juuriihimme. Oppitunti 16. Lounassuunnitelmat. Se on hienoa. Pitäisikö meidän tuoda lounas vai tiedätkö lähistöllä hyviä ravintoloita? Tiedän muutaman mukavan paikan, jota voisimme kokeilla, mutta lounaan tuominen voi säästää aikaa. Totta. Jos pakkaamme lounaan, voimme nauttia siitä missä tahansa. Kyllä, mutta olisi kiva kokeilla myös jotain paikallista. Olen samaa mieltä. Tehdään päätös päivän aikataulumme perusteella. Mitä jos tuomme välipaloja ja päättäisimme lounaan, kun olemme ulkona? Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Tällä tavalla meillä on molempien maailmojen parhaat puolet. Olen innoissani. Hyvä ruoka tekee retkestä aina nautinnollisempaa. Täysin. Tehdään tästä päivästä herkullinen seikkailu. Oppitunti 17.0. Navigointi todellisuudessa. Kyllä, se on totta. Nykyään on vaikea määrittää, mikä on todellista ja mikä valeuutista. Täysin. Mediaympäristöstä on tullut niin monimutkainen ja hämmentävä. On erittäin tärkeää tarkistaa tiedot ennen kuin hyväksyt sen totuudeksi. Olen samaa mieltä. Kriittinen ajattelu on tärkeämpää kuin koskaan tänä digitaaliaikana. Kyllä, luotettaviin lähteisiin luottaminen voi auttaa meitä navigoimaan väärien tietojen läpi.
Tarkistan usein useista eri lähteistä saadut tosiasiat ennen kuin muodostan mielipiteen. Se on fiksu lähestymistapa. Se auttaa pysymään ajan tasalla ja tietoisena. Jatketaan keskustelua näistä asioista, on tärkeää pysyä mukana. Ehdottomasti. Yhdessä voimme edistää parempaa ymmärrystä ja tietoisuutta. Oppitunti 18. Kynttilän teko. Se kuulostaa ihanalta. Tarvitsenko kynttilöiden tekemiseen erikoislaitteita? Kyllä, tarvitset muutamia perustarvikkeita, kuten vahaa, sydämiä ja muotteja. Minä näen. On hyvä tietää, että tarvitsen joitain tiettyjä kohteita aloittaakseni. Täysin. Voit usein löytää kynttilän valmistussarjoja, jotka sisältävät kaiken tarvitsemasi. Se helpottaa kaltaisteni aloittelijoiden työtä. Onko se monimutkainen prosessi? Ei ollenkaan. Kun olet oppinut siitä, se voi olla varsin nautinnollista ja rentouttavaa. Olen innoissani kokeilla sitä. Pidän ajatuksesta luoda omia tuoksukynttiläitä. Sinulla on niin hauskaa. Lisäksi ne tekevät loistavia lahjoja ystäville ja perheelle. Suunnitellaan pian kynttilän tekoistunto. En malta odottaa aloittamista. Oppitunti 19. Matkabudjetti. Oliko sinulla budjetti mielessä, kun ostat matkaasi? Kyllä, minulla oli karkea arvio, joten en käyttänyt liikaa tarpeettomiin tuotteisiin. Se on fiksua. Budjetin noudattaminen voi todella auttaa sinua hallitsemaan talouttasi. Täysin. On liian helppoa innostua, kun vaihtoehtoja on niin paljon. Olen samaa mieltä. Ennakkosuunnittelu varmistaa, että voit nauttia matkastasi ilman taloudellista stressiä. Täsmälleen. Varaan aina tietyn summan aktiviteetteihin ja matkamuistoihin. Se on loistava strategia. Sen avulla voit tuhlata hieman tuntematta syyllisyyttä. Kyllä, ja se auttaa minua priorisoimaan sen, mitä todella haluan kokea matkalla. Pidetään tämä mielessä, kun valmistaudumme seuraavaan lomaamme. Oppitunti 20. Stressinhallinta. Stressiajat ovat ratkaisevan tärkeitä yleisen hyvinvoinnin kannalta. Meidän on hallittava sitä tehokkaasti. Täysin. Entä stressinhallintatekniikat, jotka ovat mielestäsi hyödyllisiä? Olen alkanut harjoitella mindfulness- ja syvähengitysharjoituksia säännöllisesti. Se kuulostaa tehokkaalta. Olen kuullut, että meditaatiosta voi olla myös paljon hyötyä. Kyllä, se todella auttaa puhdistamaan mieltä ja vähentämään ahdistusta. Minun pitäisi kokeilla sitä. Rentoutumistapojen löytäminen on välttämätöntä kiireisessä elämässämme. Ehdottomasti. Se voi vaikuttaa merkittävästi siihen, miten käsittelemme haasteita. Sitoudutaan sisällyttämään stressinhallintakäytännöt päivittäisiin rutiineihimme. Olen mukana. Yhdessä voimme tukea toisiamme tällä matkalla. Oppitunti 20. Liikennehistoria. Höyrykäyttöiset veneet, joissa oli suuret siipipyörät, jotka työnsivät venettä eteenpäin, olivat erittäin suosittuja. Kyllä, ne olivat merkittävä edistysaskel kuljetuksissa ennen kuin autot yleistyivät. Täsmälleen. Ne mullistavat matkustamisen jokia ja järviä pitkin, mikä teki siitä paljon nopeampaa. Voin kuvitella, kuinka jännittävää oli ollut matkustaa näillä veneillä silloin. Täysin. Kokemuksen risteilystä vesillä on täytynyt olla jännittävä.
ja heillä oli aikanaan ratkaiseva rooli kaupassa. Kyllä, on kiehtovaa nähdä, kuinka tekniikka muokkaa liikennemuotojamme. Opitaan lisää näiden veneiden historiasta, kuulostaa kiehtovalta. Haluaisin. On aina mielenkiintoista sukeltaa menneisyyden innovaatioihin. Oppitunti 22. Yhteistyökokemus. Kyllä, tein yhteistyötä myyntitiimin kanssa äskettäisessä projektissa. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä taitoja sait tästä kokemuksesta? Opin paljon viestinnästä ja tiimityöskentelystä, jotka ovat myynnin kannalta tärkeitä. Täysin. Ryhmätyöskentely voi todella parantaa ongelmanratkaisukykyä. Kyllä, ja se opetti minulle, kuinka tärkeää on mukautua erilaisiin tilanteisiin. Voin kuvitella. Joustavuus on avainasemassa yhteisen tavoitteen saavuttamisessa. Sain myös näkemyksiä asiakassuhteista ja tehokkaasta sitoutumisesta. Se on hienoa. Näistä taidoista on varmasti hyötyä tulevissa pyrkimyksissäsi. Odotan innolla, että pääsen soveltamaan oppimaani tulevissa projekteissa. Oppitunti 23. Taksin varaaminen. Näen, että lähellä on taksiasema. Onko taksilla lentokentälle kiinteä hinta? Kyllä, yleensä on tietty hinta, mikä helpottaa matkustajien työtä. Se on hienoa tietää. Se auttaa välttämään yllätyksiä saapuessasi. Täsmälleen. Kiinteä hinta tarjoaa mielenrauhaa, varsinkin kun sinulla on kiire. Olen samaa mieltä. Se on yksi asia vähemmän huolehdittava matkan aikana. Lisäksi se on kätevä budjetoida matkakulut etukäteen. Varmasti. Tarkistetaanpa kuljettajalta hinta ennen lähtöä. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Olen iloinen, että olemme proaktiivisia sen suhteen. Täysin. Pysyminen ajan tasalla tekee matkustamisesta aina sujuvampaa. Oppitunti 24. Matkapäivät. Milloin aiot matkustaa? Haluaisin lähteä 8. heinäkuuta, se on täydellinen aika minulle. Se kuulostaa kivalta. Oletko jo aloittanut järjestelyt? Kyllä, olen varannut lentoni ja etsin nyt majoitusta. Se on hienoa. Hyvän yöpymispaikan löytäminen voi todella parantaa kokemustasi. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että se on mukava ja hyvällä paikalla. Aiotko tutustua tiettyihin nähtävyyksiin saapuessasi? Ehdottomasti. Minulla on lista paikoista, joissa haluan käydä, ja tekemistä. Kuulostaa siltä, että olet valmis uskomattomaan seikkailuun. Oppitunti 25.0. Yhteistyö myyntitiimin kanssa. Kyllä, tein yhteistyötä myyntitiimin kanssa äskettäisessä projektissa. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä taitoja sait tästä kokemuksesta? Opin paljon viestinnästä ja tiimityöskentelystä, jotka ovat myynnin kannalta tärkeitä. Täysin. Ryhmätyöskentely voi todella parantaa ongelmanratkaisukykyä. Kyllä, ja se opetti minulle, kuinka tärkeää on mukautua erilaisiin tilanteisiin. Voin kuvitella. Joustavuus on avainasemassa yhteisen tavoitteen saavuttamisessa.
Sain myös näkemyksiä asiakassuhteista ja tehokkaasta sitoutumisesta. Se on hienoa. Näistä taidoista on varmasti hyötyä tulevissa pyrkimyksissäsi. Odotan innolla, että pääsen soveltamaan oppimaani tulevissa projekteissa. Oppitunti 26. Aamuapu. Hyvää huomenta. Toivottavasti olet valmis tulevaan kiireiseen päivään. Tarvitsen apuasi tärkeässä asiassa tänään. Hyvää huomenta. Tietysti olen kaikki korvat. Mihin tarvitset apua? Minulla on projekti, joka vaatii tutkimusta, ja mielestäni näkemyksesi olisi korvaamaton. Autan mielelläni. Mistä projektista on kyse? Kyse on yhteisön osallistumisesta ja siitä, kuinka voimme parantaa paikallisia aloitteita. Se kuulostaa kiehtovalta. Voimme pohtia ideoita yhdessä. Täsmälleen. Uskon, että voimme keksiä joitain innovatiivisia ratkaisuja. Aloitetaan siitä, mitä tiedämme jo yhteisöstä. Oikein. Meidän tulee keskittyä heidän tarpeisiinsa ja siihen, kuinka voimme vastata niihin tehokkaasti. Oppitunti 27. Päivittäiset yhteydet. Elämä voi joskus tuntua ylivoimaiselta, eikö niin? Täysin. On vaikea kuvitella päivää ilman, että pienet rutiinimme pitävät meidät maassa. Aivan, nuo rutiinit voivat lohduttaa tutuisuudessaan. Ne todella auttavat meitä ylläpitämään normaalia tunnetta kaaoksen keskellä. Mitä rutiinia ilman et voi elää? Sanoisin aamukahvini, se antaa sävyn päivälleni. Olen täysin samaa mieltä. Se on kuin pieni rituaali, joka tuo iloa. Kyllä, ja se antaa minulle energiaa, jota tarvitsen edessä olevien tehtävien hoitamiseen. Tehtävistä puheen ollen, onko sinulla kiireinen päivä suunniteltu? Oppitunti 28. Onnellisuuden pohtiminen. Oletko koskaan ajatellut, olisiko hän ollut onnellisempi? Kyllä, se on ajatuksia herättävä kysymys, joka pohtii elämän valintoja. Tarina osoittaa, kuinka pienet lapset voivat vaikuttaa syvästi ympäristöstään. On sydäntä särkevää tajuta, että joskus heillä ei ole ääntä. Aivan, ja meidän vastuullamme on varmistaa, että heitä kuullaan. Meidän tulee puolustaa heidän onneaan ja hyvinvointiaan. Kyllä, ja tietoisuus on ensimmäinen askel kohti muutosta. Täysin. Voimme aloittaa jakamalla heidän tarinansa muille. Se voisi innostaa toimintaan ja tukea heidän tarpeitaan. Oppitunti 29. Yhteydenpito. Olen yrittänyt saada yhteyttä kotiin videopuheluiden kautta. Se on hyvä idea. Se todella auttaa ylittämään etäisyyttä. Minusta on lohdullista nähdä tuttuja kasvoja, jopa näytön läpi. Se saa eron tuntumaan hieman vähemmän ylivoimaiselta. Onko sinulla muita ehdotuksia yhteydenpitoon? Entä kirjeiden tai postikorttien lähettäminen? Ne lisäävät persoonallisuutta. Rakastan sitä ideaa. Se merkitsisi niin paljon saada jotain konkreettista. Lisäksi se on loistava tapa jakaa kokemuksia eri muodossa. Täsmälleen. Se tuntuu sydämellisemmältä kuin pelkkä nopea viesti. Oppitunti 30. Tuoreet alkut. Sängyt on myös vaihdettava, niille pitää laittaa puhtaat lakanat. Täysin.
Tuoreet lakanat voivat parantaa mukavuutta. Se on yksi niistä yksinkertaisista nautinnoista, jotka usein unohdamme. Kyllä, mutta se todella edistää rauhallisen ympäristön luomista. Huomaan, että puhdas tila auttaa myös selventämään mieltäni. Minä myös. On hämmästyttävää, kuinka paljon ympäristömme vaikuttaa meihin. Tehdään lista kaikista askareista, jotka meidän on tehtävä tänään. Hieno idea. Näin voimme pysyä järjestäytyneinä ja tehokkaina. Minä hoidan pyykin, kun sinä hoidat sänkyjä. Oppitunti 31. Tietoinen hengitys. Tuo keskittymisesi takaisin hengitykseesi, se on loistava tapa keskittyä. Selvä, aion kokeilla. Kuinka kauan minun pitäisi tehdä tätä? Vain muutama minuutti aloittaa, se voi todella rauhoittaa mieltäsi. Kuulostaa hallittavalta. Unohdan usein ottaa hetken itselleni. Elämän kiireeseen on helppo jäädä kiinni. Kyllä, mutta uskon, että tämän sisällyttäminen todella auttaa. Ehdottomasti. Se on pieni harjoitus, joka voi tuottaa suuria tuloksia. Yritän tehdä siitä päivittäisen tavan, se on sen arvoista. Se on henki. Huomaat sen parantavan yleistä hyvinvointiasi. Oppitunti 32. Uudet rutiinit. Yritän ehdottomasti, se kuulostaa hyvältä lisäykseltä rutiineihini. Se on oikea asenne. Uusien asioiden kokeileminen voi olla virkistävää. Olen viime aikoina yrittänyt hieman järkyttää asioita. On ihanaa astua mukavuusalueensa ulkopuolelle, eikö? Kyllä, se voi johtaa odottamattomaan kasvuun ja mahdollisuuksiin. Lisäksi se pitää elämän mielenkiintoisena ja täynnä yllätyksiä. Täsmälleen. Mitä uutta haluaisit kokeilla? Olen miettinyt uuden treeniohjelman aloittamista. Se kuulostaa jännittävältä. Fyysinen aktiivisuus on niin hyödyllistä. Oppitunti 33. Paikkoihin tutustuminen. Sinusta olen yleensä noin 10 päivää kokeaksesi paikan täysin. Se on huikea aika. Se mahdollistaa syvemmän tutkimisen. Täsmälleen. Riittää, kun uppoudun paikalliseen kulttuuriin. Olen samaa mieltä. Kiipeäminen paikoissa tarkoittaa usein oleellisen puuttumista. Mikä on sinun suosikkiosasi matkustamisessa? Rakastan kokeilla uusia ruokia ja tavata paikallisia ihmisiä. Nämä kokemukset jättävät usein pysyviä muistoja. He todella tekevät. On ihanaa olla yhteydessä eri kulttuureihin. En malta odottaa seuraavaa yhteistä seikkailuamme. Oppitunti 34. Sähköisen kaupankäynnin kasvu. Globaaleilla markkinoilla sähköisen kaupankäynnin nousu on ehdottomasti muuttanut tapaamme tehdä ostoksia. On todellakin. Verkkokauppa tarjoaa niin paljon mukavuutta. Kyllä, kuluttajat voivat löytää melkein mitä tahansa käden ulottuvilla. Ja se on pelin muuttaja myös yrityksille. Ehdottomasti. Monet pienet yritykset ovat menestyneet verkossa. On jännittävää nähdä, kuinka teknologia on avannut uusia ovia. Se merkitsee kuitenkin myös kilpailun lisääntymistä markkinoilla. Totta, mutta innovaatio voi auttaa yrityksiä erottumaan joukosta. Täsmälleen. Kuluttajien tarpeisiin sopeutuminen on menestyksen avain.